Nyt me aloitamme tällä orkesterin esittelyllä. Ja täällä on Esko ja Tapani ovat nämä päähanuristit ja tämä juhlaorkesteri kokoonpano. Ja sitten viulussa on Tuomas Lampela, tuo Kemijokivarren lahja. Tämä Tornionlaakson asuu nykyisin tuolla Haaparannalla ja voihan siis laskea Tornionjokilaaksoon. Bassossa Kimmo Hautajärvi, Eiko Rovaniemeltä ja rummuissa Esko Hietala. Molemmat ovat sieltä, eli Kemijokivarresta tai Joonasjokivarresta, riippuen mistä katsottaa. Ja kuoron Eiko, mullahan puuttuu vielä emeritus arkkitehti Markus Kangas. Annapa pikku soolo. Näin se tapahtuu aikuisellakin ihmisellä. Markus ei ole vähän rapea 80 vasta. Ja sitten koko tapahtuman sielu, promoottori, järjestelijä, kapellimestari, kuoronjohtaja Anneli Kätke. Mulla oli semmoinen 15 minuutin puhe Annelin kehumiseksi. Se käski siitä 14,5 minuuttia ottaa pois. Eli kyllä me suurin piirtein olemme aikataulussa. No niin, me aloitetaan tämä kuorojen yhteisesityksellä Tornionlaakson laulu. Se on kansansävelmä ja kuorolaisia pyydetäänpä siirtymään tänne lavalle.
Ja seuraava kokoonpano on Aavasaksan eläkeläisten kuoro ja Alpoksen iloiset Ilfekset. Ja he esittävät tuossa Haajasen Laurin sävellyksen Käy Aava Saksaa. Laurihan oli Karjalan lahja tänne ylitorniolaiselle musiikkielämälle. Lauri tunsi tämän tiedon varsin hyvin. Ettei käynyt Laurille niin kuin kävi yhdelle alkkulalaiselle tai eteläläiselle miehelle. Tuossa Alkkulassa kysäisi kerran, että mikäs vaara se tuo? Että mä Alkkulan mies sanoi, että kumpi. Niin se etelämies sanoi, kiitos. No entä tuo toinen?
Jos Anneli Hymy kertoo jotakin tuossa laulun aikana, niin se meni varsin hyvin, eikö mennyt? No niin. Seuraavaksi on Saksan eläkeläisten kuoro esittää tässä 4 laulua. Ensimmäisenä on torniolaisen Lauri Pyynyn laulu Ilta Tornionjoella. Ja mehän